Aloitamme HTML-koodilla. Eli käytämme tässä tavanomaisesti headia ja sen jälkeen tulee body. Ja sitten varaamme paikan näille kysymyksille. Voit toki valita jonkun toisen nimen. Minä en nyt tässä keksinyt nopeasti parempaa, joten tässä on paragraph kappale, jonka ID on paikka, ja siihen viitataan sitten myöhemmin. Sitten on tässä script, ja ainoana tässä skriptissä on funktio nimeltään näytä kysymys. Meidän pitää siis luoda funktio nimeltään näytä kysymys, ja kun kotisivu aukeaa, niin tämä script ajaa automaattisesti tämän funktion. Katsotaan sitten, miltä tuo näyttää, toi Java-puoli. Jos katsotaan ensimmäisenä tätä kysymystä, koska puhuin tästä arrayista, niin array kuvaillaan tällä tavalla, eli annetaan muuttujalle nimi ja sitten tulee hakasulut. Ja jos normaalisti meillä on arrayssa tässä tapauksessa 3 numeroa, niin meillä voi olla numeroiden sijaan meillä voi olla toinen array. Ja silloin kannattaa tehdä näin, että lisään tämän arrayn tänne valmiiksi. Ja näitähän voisi sitten olla useampi, niin monta kuin jaksamme kirjoittaa. Eli tämä ensimmäiset arrayt tarkoittavat tämän, eli se liittyy tähän ensimmäiseen indeksiin. Eli kun tässä on 0, niin se tarkoittaa koko tätä riviä. Se, mikä löytyy tuosta toisesta, se kuvailee sitten, onko se tämä, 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 tämä vai tämä. Eli riippuen, onko tässä 0, silloin viitataan tähän ensimmäisen kysymykseen, ensimmäiseen otsikkoon. 0,1 taas tarkoittaisi tämän ensimmäisen kysymyksen ensimmäistä vastausvaihtoehtoa, merimetso. Jos tässä olisi 0 ja 3, se tarkoittaisi haukkaa. 4 olisi korpikotka. 4 olisi joutsen ja 5 olisi se oikea vastausvaihtoehto. Ja jos nyt haluaisimme näyttää tämän ensimmäisen kysymyksen nettisivulla, niin me tarvitsemme loopin. Ja tämän me laitetaan siis koko tämä koodi tähän funktion nimeltä näytä kysymys, siksi että viitataan tähän näytä kysymykseen tässä kotisivulla. Ja tässä on siis se luuppi, mitä olemme käyttämässä. Tulemme käyttämään tällaista muuttuja kuin lause. Ja voisi ajatella sen näin, että joka kerta, kun mennään tämän loopin läpi, niin tähän muuttujaan lisätään enemmän dataa. Eli käydään tämä loopi läpi. I alkaa ykkösellä. Miksi se ei ole tällä kertaa 0, kuten yleensä tehdään? No koska kun otan tämän ensimmäisen kysymyksen, en halua tätä 0. En halua tätä kysymystä nyt tällä kertaa,
vaan haluan ykkösvaihtoehdon ja se on tämä. Tämä on siis 1, 2, 3 ja 4. Eli tämä luuppi tulee, tai halutaan, että tämä luuppi hakee nämä kolme vaihtoehtoa ykkösestä 4. Ja se tehdään tällä tavalla. Ensin tyhjätään tämä lause, koska meillähän tulee olemaan useampi kysymys. Ja jos tähän lauseeseen jää se aikaisempi kysymys, niin sinne kerääntyy vain lisää ja lisää. Eli joka kerta, kun käynnistetään tämä funktio, niin tyhjätään se lause, ettei siellä ole mitään vanhaa. Ja aloitetaan sitten for loopilla. Ja nyt i on yhtä kuin 1. Ja lause tulee nyt olemaan tämän ekan kierroksen aikana seuraava. Lause on tyhjä, mutta nyt siihen lisätään 1, kaksoispiste, ja kysymys 0, eli ensimmäinen ja tällä hetkellä ainoa kysymys, mikä meillä on. Ja siitä ensimmäisestä ainoasta kysymyksestä i on 1, eli tämä oli 0 ja tämä on 1. Eli kysymys 01 on merimetso. Lauseeseen kerääntyy siis 1, kaksoispiste, merimetso ja sitten tulee break line, eli vaihdetaan riviä. Ja siinä olikin se luuppi, se keskeytyy siihen. Jatketaan. Tällä kertaa i on 2. Lauseessa oli jo tämä 1, kaksoispiste, merimetso ja breakline. Ja tällä luuppikierroksella lisätään tähän i, joka on 2, ja kaksoispiste, ja haukka, ja taas rivin vaihto. Ja tällä kolmannella kierroksella i on 3. Ja nyt tässä lauseessa uusi tai lauseeseen tulee tällä kertaa merimetso haukka ja 3 ja korpi kotka ja breakline ja viimeisenä sitten tietenkin joutsen. Ja kun tämä luuppi on valmis, siirrytään sitten tähän seuraavaan. Eli se lause, jossa on kaikki nämä koodit, niin se sijoitetaan jonnekin. Ja nyt JavaScriptissa on tämä tapa, millä saadaan sijoitettua dataa kotisivulle, ja se tehdään näin. Eli kirjoitetaan document, piste, get element by id, ja tässä kamelikirjoituksella, eli ensimmäisen sanan eka kirjain pienellä, toisen sanan eka suurella, kolmannen eka sana isolla, neljännen eka kirjain isolla, ja viitataan tuohon paikkaan, ja se paikkahan tuli tästä. Ehkä olet käyttänyt itse jotain muuta, mutta minä nyt käytän paikkaa. Ja sitten vielä sen jälkeen tulee piste ja inner HTML. HTML pitää tässä olla isoilla. Ja tämä kohta, siis tämä välikkö tässä, tämä on se inner HTML. Eli näiden HTML-tagien välinen kohta. Siihen sijoitetaan tuo lause, eli se koodipätkä, mitä tuosta tuli. Ja katsotaan,
toimiiko se niin kuin pitää. Ja tässä taas HTML-koodi on tässä JS-editorissa. Ja JavaScriptissa on tuo ensin tuo kysymys. Sitten tässä loopi, näytä kysymys. Ja katsotaan, mitä tapahtuu, kun ajamme tämän ohjelman. Ja tämä toimii aivan kuten pitikin. Ja kokeillaan, jos laitetaan tuohon vaikka varis, niin kyllä sekin toimii. Eli tiedämme nyt, että tällä tavalla saamme näytettyä tämän kysymyksen näillä tavoin. Ja nyt sun tehtävä on tietenkin tehdä tämä täsmälleen sama. Voit tietysti käyttää ihan omia kysymyksiä tässä, eli näitä tylsiä ei todellakaan tarvitse tässä käyttää. Mutta tärkeää kuitenkin on, että jos haluamme selvittää jotain virheitä, niin olisi varmaan parasta, että käytät muuttujien tai samojen muuttujien ja muiden näiden ID-nimiä samalla tavalla kuten minäkin. Mutta tee tämä tehtävä ja ota siitä screendumppia ja laita chattiin. Ja jatkamme sitten hetken kuluttua sitten seuraavalla videolla. Tai minä jatkan hetken kuluttua. Te jatkatte sitten, kun olette valmiita.